Tervetuloa taas Lämärin pariin. Me ollaan saatu tänne tänään vieraaksi aito tamperelainen tapparafani Lauri Olkkonen. Tervetuloa. Kiitos oikein paljon, mukava olla täällä. Mites, aurinko paistaa ulkona ja kevät lähestyy, niin mikä se hienompaa tietysti jääkiekkofanin kannalta, eikö näin? No joo, kyllähän nyt aletaan elää niitä hetkiä taas, että minkä takia on odotettu pitkä ja pimeä talvi. No okei, on tää vieläkin vähän pimeä, mutta sanotaan, että pitkä ja pimeä syksy, niin nyt aletaan olla niissä ratkaisupelien äärellä. Pitkästä ja pimeästä syksystä puheen ollen, niin Tapparallahan ei lähtenyt tämä kausi ihan kauhean hyvin liikkeelle, mutta siitä on kuitenkin vissiin aika paljon tultu ylöspäin, niin mitä siinä on tapahtunut, että ollaan saatu se peli liikkeelle? No, vaikea ei sillä itse sanoa, tietenkään kun en mikään valmentaja on, mutta joo, alkuhan oli vähän heikohko, sitten peli parani siinä huomattavasti ja sitten tuli taas vähän pieni suvantovaihe ja nyt taas kulkee. Vähän tämmöistä aaltoliikettähän toi on ollut vähän toi Tapparan tämä kausi nyt, että no itse en noista pelitavoista ja semmoisista niin paljon tiedä, että mut ainakin jäinkö hirveästi kerennyt nyt livenä pelejä seuraa omien kiireiden takia, mutta mitä nyt on kuullut juttua, niin ilmeisesti on kuitenkin yritetty saada semmoista uutta pelitapaa ajaa sisään ja näin, niin se aina ottaa aikansa ennen kuin semmoinen sitten lähtee kulkemaan, että ei se ihan niin kuin sormia napsauttamalla tuu, että rautakorvelta uutta pelitapaa sisään vai? Että? Niin, näin on ainakin villit huhut kertonut, että en tiedä, onko se sitten pitääkö se paikkansa, mutta kyllä mä niin se, mitä olen itse niitä vähäisiä pelejä nähnyt, niin kyllä niin paljon nopeammin pyritään lähteä ylöspäin ainakin. Mutta tosiaan ailahtelevaisuutta aika paljon ollut, niin osaatko yhtään sanoa, että mistä se johtuu, vai onko se just sitä, että ollaan koitettu saada sitä uutta pelitapaa? No se varmaan on joo, ja näin, että en mä oikein mitään muuta keksi. Tietenkin sitten Tapparallakin on vähän se, että se joukkue on kuitenkin sen verran kova, että hekin tietää sen, että he pystyy kuitenkin sit nousemaan sinne runkosarjan kärkisijoille tarvittaessa. Että kausi on niin pitkä, pelejä on niin paljon, että se, että jos otat nyt tuossa muutaman pelin takkiin putkeen, niin se kautta kaada siihen. Niin. Että itseluottamus varmaan on siellä kuitenkin ja usko omaan tekemiseen sen verran kova, että sieltä noustaan kyllä, vaikka nyt vähänkin takkiin tulisikin. Niin, ja sinänsä vähän hassua ehkä puhua pienestä alavireestä ja lähtelevaisuudesta, kun kuitenkin Tapparahan siellä on toisena sarjataulukossa tai siinä Tepsin kanssa siinä toisesta ja kolmannesta sijasta taistelee, että siinä mielessä varmaan voi olla ihan kuitenkin tyytyväinen. No ei ainakaan kauheasti ole epäonnistuttu siinä vaiheessa, jos ollaan runkosarjan kärkisijoilla ja taistellaan niin kuin kotiedusta playoffeihin, niin ei se nyt huonosti ole mennyt. Ketäs pelaajia sä sitten nostaisit tältä kaudelta, että Tapparalta on uusi kapteeni Kuusela, on siellä taas tututusti kärkisijoilla pistepörssissä, ei varmaan yllättänyt. No ei ihan hirveästi yllättänyt, ei varmaan Mietaa Juhaaka yllättänyt se, että Kuusela on niin kuin paras pistemies ja niin kuin, toki siinä nyt oli se, että aina kun joutuu kapteeniksi, niin siitä aina puhutaan, että on muutakin vastuuta, että kuinka paljon sen heijastuu peliesityksiin, mutta Kuusala on kuitenkin sen verran kokenut kaveri, että en kyllä ajatellutkaan, että hän nyt tosta alkaisi prakaamaan, mutta Tomas Czaporski oli ihan hyvä alkuun, nyt on vähän sitten, no nyt on itse asiassa loukkaantunut ainakin tällä hetkellä, mutta on vähän taantunut, mutta sitten totta kai Niko Ojamäki nyt täytyy nostaa esille, että hänelle kävi vähän sama kuin esimerkiksi Veli-Matti Savinaiselle aikana, että se ensimmäinen kausi Tapparassa oli vähän ihkeä, mutta sitten hän paukahti oikein kunnolla. Että. Joo, ja nyt on maaleja tullut ihan kyllä liukuhihnalta. Että. Joo, nyt paukkuu kyllä niin kuin, että jokainen melkein tuntuu, että jokainen veto menee sisään. Sitten pakko ottaa yksi nimi esille. Aika paljon kritisoitiin ja ihmeteltiin, että miksi ihmeessä, että mitä on ajateltu Tapparan toimistolla, kun Ben Blad hommattiin joukkueeseen. Mutta mitä tapahtui? No joo, mäkin vähän ihmettelin sitä siirtoa sillain alkuun, että niin kuin ajattelin, että Blad on kuitenkin semmoinen, no hänen maineensa niin. Nyt on ennen kuin hän tuli Tapparaan, niin oli kuitenkin se, että niin kuin mies ei osaa muuta kuin hakata kaveria. Joo. Mutta on näyttänyt kyllä ihan eri mieheltä, tekee pisteitä, on myös hyvä omassa päässä, siis niin kuin loistava hankinta nyt jälkeenpäin voi sanoa, että jälkiviisaus on aina parasta, mutta ja hänhän sanoi aika hyvin myöskin tuossa Ari Vallin showssa, mitä kattelin, että eihän hän ole niin kuin oikeasti ilkeä ihminen, vaan siis niin kuin hänelle annettiin se rooli, että sun pitää pelata kovaa ja niin kuin pelikanssissa ässissä, ja se nyt räiskyi sitten vaan yli pahasti siellä. Mutta hänhän on niin kuin urheilija viimeisen päälle, kyllä. Jos katsoo esimerkiksi, miten hän niin kuin sosiaalisessa mediassa, kun mä seuraan häntä, niin miten hän syö ja näin, niin
urheilija viimeisen päälle. Ja itse asiassa aika lailla huumorimieskin taitaa olla viimeisen päälle, mitä on seurannut myös tuota somea jonkin verran, Tapparaa ja tollain, niin siellä kommentoi kyllä aika lailla kaikkia päivityksiä ja kyllä, et siis, fanit tykkää. Joo, siis ja se just, että joukkuekavereihin kuviinkin kommentoi, että come on my ex-brothers. Ja, ne on aika hauskaa, mutta tota, hieno mies niin kuin myöskin somessa, että tota, harmi, että niitä pääsi koskaan niin kuin henkilökohtaisesti tapaamaan, että ihan mielenkiintoinen persoona kyllä kyseessä. Yksi tärkeä nimi sitten vielä kanssa, joka nyt teki paluuta heti ekassa pelissä itse asiassa maalinkin teki, niin Jere Karjalainen. Ollut aika hyvä niin kuin viime kausina, tehnyt paljon maaleja, niin mitä ajattelet, että mikä merkitys sillä on, että Jere on takaisin? No tuo leveyttä ainakin paljon, että sehän siinä on, että Tapparan tuo materiaali ei kuitenkaan niin leveä ole, kun jos ajatellaan esimerkiksi Kärppiä. Niin se on siinä mielessä tosi tärkeä, että Karjalainen tuli takaisin ja totta kai myöskin sen takia, että nyt on Zaborski ja Malinen muun muassa pois hyökkäyksestä tällä hetkellä, niin kyllä se siis sinänsä on tosi tärkeä. Mutta tietenkään Järjältäkään ei voi kauheasti odottaa, mitä koko niin kauden on ollut loukkaantuneena. Niin ei ole helppo paikka. Että hypätään melkein suoraan niin kuin ratkaisuotteluihin. Toki hänelläkin on kokemusta niistä, että kyllä hän tietää, että Nordikselta varsinkin tietää, että vihellykseen asti pelataan. No näinhän se on. Pientä piikkiä sinne IFK-fanisuuntaan. Kyllä, loppuun asti pelataan, näin se pitää ollakin. Ja tuosta maalivahtiongelmasta voi varmaan puhua ongelmasta, vai? Niin, en vaikea sanoa. Onhan se nyt ehkä tietynlainen ongelma, kun ei tiedetä, että minkälaisessa vireessä niin kuin Heljonkko ylipäätään on. Bäckströmillä ei tunnu oikein paikka kestävän. Ja sitten tämä tsekin mies, niin mä en oikein tiedä, että tuleeko hän ikinä edes pelaamaan otteluokat Tapparassa. Nyt on kuitenkin jo pitkään ollut niin kuin joukkueen mukana, mutta on lekissä pelannut käytännössä vaan. Että jos ajatellaan sitäkin, että hänestä nyt, mä voisin kuvitella, että häntä nyt on kuitenkin niin kuin ajateltu hankkivan sillä, että playoffia ajatellen, että siellä on sitten kaksi vahvaa molaria tai kaksi tasasta molaria sitten Tapparalla, mutta pikkuhiljaa pitäisi varmaan pelatakin ennen kuin ne playoffit alkaa. No, nimenomaan ei sitä ihan suoraan sinne kai voi niin heittää. Että toki hän on leikissä pelannut, pelituntuma on, mutta sitten aina puhutaan siitä, että maalivahti, miten se pystyy pelaamaan niin puolustuksen kanssa ja kommunikoimaan puolustuksen kanssa ja näin, niin se siinä on vaan. En tiedä, tiedätkö siellä Tappara itsekään, että kuka siellä pelaa ja miten se pelotus tulee menee loppukaudesta. Niin, kyllä mä uskon, että siellä varmasti tieto on, että mikä se tilanne on sitten hänen kannaltaan ja varmasti on jonkinnäköinen suunnitelma, mutta tietenkin siis ajatellen, niin miten tähän kauteen lähdettiin, niin Heljanko oli niin ykkösveskari selkeästi ja Bäckströmi tuli siihen niin vähän mentoriksi, mutta ei toi Heljanko välillä pelaa erittäin hyvin, mutta välillä menee liian paljon helppoja, että semmoinen tasaisuus ehkä puuttuu ja se ei ole hyvä asia sitten, jos se itseluottamus ei ihan kunnossa ole ja se tasaisuus puuttuu sitten, kun ratkotaan niin isoja panoksia. Mutta onko sun mielestä Heljanko pelannut liikaakin pelejä tällä kaudella, kun tuntuu, että on pelannut 80-90% peleistä, että onko liikaa nuorelle ja sitten kun siihen lyödään vielä ne playerit päälle, milloin pitäisi olla iskussa. Tapparassa on aina pelannut yksi maalivahti enemmän pelejä. Ihan siis Juha Metsola aikana, hyvä kun toinen maalivahti niin pääsi pelaamaan, niin tarvittiinko siellä toista. Kukaan edes muista, oliko siellä toista. Niin, se justiin. Tomi Karhunen ihan sama juttu. Rahoviina kanssa pelasi paljon enemmän niitä otteluita. Se ei sinänsä uutta ole niin Tapparassa ja varsinkin Rautakorven joukkueessa, että yksi maalivahti pelaa, mutta no siellä on kuitenkin aika kokenut se Niklas Bäckström, että hänet voi kuitenkin heittää sinne luukulle, jos paikat kestää, niin kyllähän nyt ei hän niin kuin jännitä varmaan sillä tavalla. Sä oot kierrellyt aika paljon noiden tapparalaisten kanssa niin kuin pelejäkin, niin kuin vieraspelireissuja, sulla on vähän sisäpiiritietoa, onko tulossa ketään, tiedätkö, onko ollut mitään puhetta, onko vielä vahvistuksia odotettavissa tai pitäisikö niitä tulla sun mielestä vielä? No kyllä lähdetään siitä, että pitäisi mun mielestä, että eihän, niin kuin jos ajatellaan, että Tapparakin varmasti tavoitteena on mestaruus, mikään muu se ei voi olla. Ja jos mietitään nyt tuota Oulun Kärppien nippua, niin se on aika raju tällä hetkellä, se on todella kova se joukkue, että kyllä Tappara tarvii mun mielestä niin kuin nimenomaan leveyttä. Ja kyllä sinne tarvitsisi myöskin sit jotain niin kuin terävämpään kärkeenkin vielä jotain. Että no en mä siis, huhuja nyt liikkuu aina, mutta sitten onko ne varten otettavia huhuja, niin se on asia erikseen. Että jos nyt pitää jotain nimiä pudotella, niin Mikael Ruohomaa ja Juuso Puustinen on pyörinyt jossakin huhuissa, mutta nämä on nyt semmoisia huhuja, että mä en itse ehkä ihan niin kuin lähtisi rahojani lyömään, että ne on vähän
aina kuuluu jotain. Mutta... Niin, aina kuuluu jostain hevosmiesten tietotoimistosta ja taksitolpalta niin, kuulee juttuja lauantai-aamuna 05. Niin... Niin. Joo, niissä on vähän. Ei ehkä ihan kaikkiin voi luottaa. No ei kyllä. Mutta tosiaan kevät lähestyy ja tosiaan puhuit, että Kärpät on aika vahvalla nipulla liikenteessä. Mihin sä uskot, että Tapparalla tällä kaudella riittää? Nyt oli kyllä vaikea kysymys. No siis kyllähän tuolla joukkueella pitäisi niinku finaaleihin mennä. Se on sitten eri asia, että pystyykö Kärppiä horjuttaa, niin se on asia erikseen. Että kyllä se on niin kova se Kärppien nippu, että siis vaikka kuinka yrittäisi värilasien takaa katsoa, että millä me saadaan niinku Kärpät kammettua kumolle, niin en mä keksi oikein mitään. Se on täynnä johtajuutta se joukkue, se on liikan paras puolustus, siellä on liikan parhaat maalivahdit, siellä on liikan paras hyökkäys, siellä on liikan paras valmennus. Koko organisaatio on varmaan liikan paras tällä hetkellä. Siellä on kaikki asiat niin kuin kohillaan. No aina voidaan puhua siihen tietenkin, että onko Kärpät päässyt liian helpolla. Että he on aika lailla niin kuin rallatelle mennyt nyt tämän koko runkosarjan läpi. Mutta sitten toisaalta, että jos se tiukka paikka tulee, että miten sitten käy. Mutta sitten mietitään, että ketä heillä niinku on johtajia siellä, niin siellä on Suomen mestareita, KHL-mestareita, sitten siellä on monen sadan, onko jopa yli 1000 NHL-pelin Jussi Jokinen. Kyllä, kyllä. Siis tuommoisia nimiä kuin Lasse Kukkonen, Atte Ohtamaa, Oskar Osala, Mika Pyörälä, Jussi Jokinen. Tämmöisiä kavereita, kun siellä johtaa sitä joukkuetta, niin en usko, että ne hirveästi hetkahtaa, jos pikku niin kuin minikriisikään edes tulisi. Joo, aika vaikea se on kyllä nähdä. Mutta kiitoksia Lauri vierailusta. Kiitos, kiitos. Käykäähän ottaa lämäriseurantaa sosiaalisessa mediassa, Facebookissa ja Instagramissa. Nähdään taas.